No joo, siinä sitten ensimmäistä videota, eli kaveri on aika hullu syömään ja juomaan kaiken näköistä. Tää on nyt ensimmäinen. Me käytiin hakemassa ihan tällainen erittäin hieno suomalainen samppoo ja ajateltiin, että voisi ihan kokeilla, jos tuo pystyisi tän nielemään, että jos tästä niin jotenkin hiuksetkin alkaisi paremmin kasvamaan, tai jotain. Joo, toivotaan. Joo, mutta ei siinä niin. Onnea yritykselle. No niin, lähdetään kattelemaan, että minkälaista tavaraa on, että näyttäisi olevan ihan suomalaista tavaraa, ei ainakaan mitään salmonellaa tuu. No miltä maistuu? Ihan hyvä. Suomalaista. Suomalaista. Pidä kuule. No niin. Alkaako olemaan pikkusen tyhjää? Vielä jotakin on. Tulee pökylää siellä. Taitaa olla pikkuhiljaa tyhjä. Joo. Ei siinä. Mut se oli ensimmäinen ihan vaan, että pistetään ensi kerralla niin mä en tiedä, voi olla, että mäkin syön tai juon, että katsotaan nyt sitten, että se voi niin, jotakin vaikka esimerkiksi voitaisiin tai mä voisin vaikka ton vetästä oikeastaan nyt tässä seuraavalla videolla. Katsotaan mitä keksitään, niin ei mitään.